Suoranaisesti terveysvaikutuksia ei vielä ollut. Et mähän urheilin ja söin terveellisesti, superterveellisesti, koska mä kompensoin sitä mun alkoholin käyttöä silleen, suorittamalla kaikkea muuta täydellisesti. Ja söin silloin varmaan terveellisemmin kuin ikinä sen jälkeen, kun ei tarvinnut enää kompensoida. Mutta siis oli semmoisia, että mä muistan, että mulla oli vielä rytmihäiriöitä siitä hirveästä väsymyksestä, koska unenlaatuhan ei ole niin hyvä kuin käyttää alkoholia. Se suurin, eikö sitä terveysvaikutuksia fyysisiä ei ehkä ollut, paitsi joskus saattoi kramppaa kyllä, kun oli varmaan nestetasapaino mennyt, mutta ei oltu vielä siinä, mutta henkiset oli kaikista pahimpia, että se ilottomuus, masennus, että se niin, semmoinen niin kuin, että kaikki oli oikeastaan tasapaksu, mikä ei tuntunut missään, että se oli se kaikista pahin juttu, mitä alkoholista tuli.